Benjamin, mikä fiilis esiintyä Suomen urheilugaalassa? Siis aivan mahtavaa, että mä oon ite urheillut tosi paljon nuorena ja harrastanut paljon eri lajeja. Ja mä oon ite seurannut tätä gaalaa tosi monta kertaa. Ja tää on niinku aivan mahtavaa, että pääsee ite esiintymään. Ehditkö keikkailun ohella vielä harrastaa jotain urheilua? No kyllä, ehdottomasti koitan. Että mä ennen harrastin alppihiihtoa, niin tulee kyllä lasketeltua aika paljon vieläkin. Ja oikeastaan vähän ikäväkin sitä, kun ennen sai leireillä ja treenata niin paljon. Mikä sulle itselle oli sykähdyttävin urheiluhetki viime vuonna? No siis pakko sanoa, että mun yksi hyvä ystävä pääsi laskemaan alppihiihdossa maailmankupkisan levillä tänä vuonna. Se oli mulle, tai siis hänelle iso juttu ja mulle kanssa. Että se oli mun mielestä kaikista hieno juttu tänä vuonna. Mitä sä veikkaisit, kenestä valitaan vuoden urheilija? Vaikea sanoa, mutta mä veikkaan ja uskon, että varmasti Teemu Selänteestä.